Tässä tehtävässä valitaan vain yhdeltä sektorilta värejä. Tässä tapauksessa voimme valita vaikka punaista, vaaleanpunaisempaa ja vaikka tummemman punaista. Ja näillä sävyillä pelkästään täytämme annetun tehtävän. Nämä ovat ainoastaan käytössä. Voit toki valita vaikka sinisen sävyisen, vihreän sävyisen, keltaisen sävyisen tai vaikka violettia. Mutta muista, että etenet vain yhden sektorin sävyjä käyttäen. Ja tästä lähdemmekin sitten Potopea-ohjelmaan, jonka olen jo avannut tänne välilehteen. Aloitan uuden projektin. Valitsen tietokoneelta jälleen pohjan, jonka olen jo tallentanut sinne ennakolta. Otetaan vaikka tästä tämä. Avataan se. Ja seuraavaksi haluan myös avata väriympyrän täältä, jonka olen jo tallentanut ennalta. Näin. Eli nyt minulla on väriympyrä sekä tehtävätyö. Ja muista, digitaalisessa kuvan käsittelyssä tärkeintä on tilata ja tykätä kanavasta. Ja täältä voin ensinnäkin valita, minkä sävyön haluan käyttööni. Otan vaikka tästä violetin sävyitä nyt. Ja vasemmasta valintapalkista pystyt valitsemaan, minkä sävyn tahansa haluat ottaa käyttöösi. Ja valitsen tosiaan nämä violettin sävyt. Otan tämän keskimmäisen violettisävyn. Hyväksyn sen OK. Ja tällä hetkellä se on tässä aktiivisena. Ja nyt lähden maalaamaan työtäni täällä paketpuolilla. Teen sen melko nopeasti tässä. Seuraavaksi muutan sävyä. Menen jälleen tänne. Valitsen uuden sävyn. Otan nyt vähän vaaleamman sävyn tästä näin. OK. Taas päätyöhön pakettuulilla. Ja työ etenee kivasti eteenpäin. Uusi vaihto. Muutetaan vaikka tuo ja pannaan taustat OK. Bucket Tool toimii hienosti. Ja näin täytät koko tehtävän, jonka jälkeen sitten tallennat sen taas JPEG:inä. Ja muista laittaa pakkaus hieman pienemmäksi, vaikka 90 JPG, koko OK, tallenna. Ja muista tallentaa, älä avaa sitä. OK. Tehtävä on valmis.